Tämä on Virikepakin ohjeistus juttusalkun käyttöön. Juttusalkku on syntynyt Aivoliiton juttutupatoiminnan ja ryhmärengin yhteistyön tuloksena. Ota koppi ja kerro -harjoituksessa on helppoja kysymyksiä, joihin voi vastata kyllä tai ei. Ota mukaan pehmeä pallo, lankakerä tai hernepussi puheenvuorojen jakamista varten. Ohjaaja antaa ensimmäisen vuoron heittämällä esineen valitsemalleen henkilölle. Tämä nostaa kysymyskortin ja kysyy kysymyksen koko ryhmältä. Kaikki vastaavat nostamalla peukalon ylös tai alas. Anna tilaa aiheesta syntyvälle keskustelulle. Tämän jälkeen kysymyksen esittäjä valitsee seuraavan kysyjän heittämällä esineen eteenpäin. Oman elämän Jana-tehtävässä osallistujat voivat kertoa, mitkä elämän tapahtumat ovat olleet heille niin merkityksellisiä, että he haluavat toistenkin niistä tietävän. Tehtävässä on tärkeää, että osallistujat saavat itse päättää, mistä aiheesta kertovat ja kuinka paljon. Jokainen laittaa vuorollaan kortin aikajanalle ja kertoo valinnastaan. Kun kaikki ovat jakaneet jotain omasta elämästään, tehdään uusi kierros. Jos sinulla on iso ryhmä, jokainen poimii vuorollaan kortin, joka kuvaa elämän tärkeintä hetkeä, sijoittaa sen janalle ja kertoo siitä tarkemmin. Jos sinulla on pieni ryhmä, toimitaan kuten edellä, mutta lisäksi ohjaaja antaa toisille osallistujille mahdollisuuden jatkaa keskustelua omista aiheeseen liittyvistä kokemuksistaan. Parityöskentelyssä kumpikin kokoaa valitsemistaan korteista oman elämänsä janaan. Ystäväkävely ei ole ihan perinteinen kävely, sillä sen painopiste on tutustumisessa ja aistien avaamisessa. Tämä onnistuu vaikka pihapenkillä, kahvilassa tai lähipuistossa. Puhumisen lisäksi osallistua voi eleiden, ilmeiden, osoittamisen sekä muun toiminnan avulla. Jutun juurta löytyy helpommin, kun lähtee kävelylle tai uuteen ympäristöön. Jäätä voi murtaa kysymyksillä. Ystäväkävelyn kysymyspatteristossa on kysymyksiä kaikille aisteille. Mitä ympärillä näkyy? Miltä tuoksuu? Mitä ääniä kuulet? Miltä kehossa tuntuu? Nämä ja monet muut juttusalkun harjoitukset löytyvät osoitteesta ryhmärenki.fi.